Hyvä. Ja katsotaan tämän päivän agendaa, eli aluksi kerron ihan muutaman sanan BT-foorumista, jos siellä on vielä joku, joka ei mahdollisesti tiedä, ketä me ollaan, niin muutama sana siitä. Ja sen jälkeen mä käyn läpi sitten näitä kehittämisperiaatteita, että miten tämä BT-potti on kehitetty ja pyrin myöskin samalla vastaamaan niihin kysymyksiin, joita jotkut teistä on laittanut sitten sinne ilmoittautuessaan. Ja mun nimi on tosiaan Katri Kolesnik ja toimin toiminnanjohtajana Business Technology Forum Oy:ssä, joka on ei-kaupallinen yritys ja kuuluu Sofigate Groupiin. Tämän mun esityksen jälkeen niin sitten Markku Hug, joka toimii Sofigateilla, niin kertoo sitten käytännön soveltamisesimerkkejä BT-potista ja ohjaa sitten sitä kautta siihen, että miten sitä BT-pottia voidaan hyödyntää. Loppuun, jos tulee sitten tämän webinaarin aikana jotain kysyttävää, niin voitte sitten siellä chatissa niitä esittää. Ja mielellään kyllä jo sitten koko tämän webinaarin aikana niin voitte kirjoittaa sinne chattiin kysymyksiä, jos tulee mieleen. Ja me otetaan sitten sopivassa vaiheessa ne esille. Hyvä. Ja alkuun niin muutamalla sanalla tosiaan Business Technology Forumista. Eli olemme voittoa tavoittelematon toimija ja se, mitä me tehdään, on, me kehitetään tällaista avointa business-teknologian johtamisen viitekehystä, eli BT-mallia. Tämä viitekehys on kehitetty yli 50 johtavan yksityisen yrityksen sekä julkisen organisaation kanssa ja koostuu aika monipuolisesta materiaalikirjastosta, joista jokainen on siis kehitetty jonkun organisaation kanssa yhteistyössä. Virallisia kehityskumppaneita on King's College London ja Aalto-yliopisto. Sinänsä tämä business-teknologia-malli on kirjoitettu nimenomaan toiminnan ihmisille, eli liiketoiminnan ihmisille ja toimintaa johtaville ihmisille, mutta toki se on hyvin laajasti käytössä myöskin tietohallinnoissa ja IT:ssä erityisesti. Se on yhteensopiva näiden muiden teknologiajohtamisen viitekehysten, kuten SAPen ja ITILin kanssa, ja tarjoaa yhdenmukaisen toimintamallin, joilla voidaan sitten kehitystä johtaa ja ohjata. Tässä on kuvassa sitten muutamia näitä yrityksiä ja organisaatioita, jotka on osallistunut tämän mallin kehittämiseen. Ja tällä hetkellä me kehitetään mallia siten, että meillä on noin 3 julkaisua vuodessa. Ja yleensä nämä julkaisut nykyään on ollut sitten lisäosia tähän varsinaiseen ydinmalliin, joka on se kokonaisuus, mikä löytyy siellä btmalli.fi-sivustolla. Mallin kehittäminen tällä hetkellä tapahtuu pääosin englanniksi, mutta sitten niin meidän kumppanit, kuten Sofigate, voi sitten lokalisoida ja tehdä sitten erilaisia sovituksia siitä sitten myöskin muilla kielillä. Ja tässä sitten niin muutamia asioita, miten tätä osaksi tätä yhteisöä. Eli ensinnäkin se varsinainen ydinsisältö löytyy sieltä btmalli.fi-sivustolta. Sen voi ladata PDF-nä ja siihen voi tutustua ja sitten jopa tehdä tämmöisen lukutestin, jossa voi peilata sitä omaa ymmärrystä mallista suhteessa sitten mitä se malli sanoo. Ja se tosiaan vielä tämä tämmöinen perustutkinto on siellä täysin ilmaiseksi tarjolla. Sitten BT Forum tarjoaa kursseja, sertifiointikursseja sekä Malagassa, Espanjassa että Espoossa ja muuallakin pohjoismaisissa kaupungissa sen mukaan, mitä tilauksia tulee. Se, miten tästä pysyy mukana, mitä tämä yhteisö tarjoaa, niin on, että voi liittyä LinkedIn-yhteisöön, eli siellä on Business Technology Forum-yhteisö, ja siellä julkaisemme sitten kaikkea, mitä uutuuksia tähän tai mitä päivityksiä malliin tulee, ja niitä pääsee siihen toimintaan, mitä meillä on. Lisäksi me tarjotaan tämmöistä Living Labia organisaatiolle, jossa avataan nämä mallin perusasiat
ja voidaan sitten saada koko organisaatiollekin ymmärrys, että mistä tässä on kysymys. Ja sen osalta voi sitten tosiaan olla yhteydessä vaikkapa minuun. No sitten meillä on vielä yhteisötapahtumia. Tästä nyt meidän päätapahtuma järjestetään kerran vuodessa ja seuraava on nyt tammikuun 18. päivä ensi vuonna. Ja nyt sitten kun on kaikkialla näitä Black Friday tarjouksia, niin meilläkin sitten samanlainen on, eli oppia.fi on meidän kumppani tälle tapahtumalle, ja heidän sivustollaan sitten niin ilmoittautumalla 24.–27.11. välisenä aikana niin voi sitten ottaa kaverin vaikka mukaan sinne. Erittäin mielenkiintoista ohjelmaa tulossa liittyen kaiken kaikkiaan niin, bisnesteknologiaan ja teknologian kehittämiseen. Tässä siis muutamalla sanalla, että mikä on Business Technology Forum, ja sitten mennään tämän päivän aiheeseen. Eli BT-potti, miten se kehitettiin, mikä on nykyinen versio, mitä se sisältää, ja pyrin sitten vähän prosessina kuvaamaan, että miten tämä nyt sitten BT-potti kehitettiin. Me aloitettiin aika pian sen jälkeen, kun tuli tämä Open ChatGPT julkaistiin, niin aloitettiin tutustumaan siihen ja melko pian sitten ymmärrettiin se, että tämä tosiaan on sellainen asia, joka tulee muuttamaan kaikkien meidän tapaa tehdä työtä, ja sitä kautta lähdettiin miettimään sitä, että mitä se tarkoittaa sitten tämän PT-mallin osalta. Ja keväällä lähdettiin sitten tutkimaan asiaa ja lähdettiin ensimmäisenä sitten rakentamaan englanninkielistä versiota ChatGPT:stä, joka löytyy siis tämän PT-mallin englanninkielisiltä sivulta managept.org. Ja se, mitä me ymmärrettiin siinä heti alkuvaiheessa, oli se, että jotta me saadaan se tekoäly vastaamaan hyvin niihin PT-mallia koskeviin kysymyksiin, niin meidän täytyy sitä vähän muokata, että miten sitä tietoa syötetään. Ja sitä kautta me muokattiin sitten itse asiassa sinne PT-malliin liittyen, toimintamalliin liittyviä asioita ja samoin roolien kuvauksia, jotta se tosiaan soveltuisi paremmin sitten aineistokselle tälle PT-potille tai ChatGPT:lle. Ja julkaistiin sitten tuossa kesällä se englanninkielinen versio, ja sitten ruvettiin saman tien sit miettimään tätä suomenkielisen PT-potin asemaa, ja tehtiin sitten päätös, että tehdään myös suomen kielellä oma versio, ja siitä sitten nyt kerron vähän lisää. No se, miten me sitten lähestyttiin tätä asiaa, oli tietenkin, että ensin lähdettiin katsomaan, että miten hyvin tämä ChatGPT vastaa kysymyksiin, mitkä liittyy PT-malliin, ja se tulos ei ollut kovin kehuttava, eli joitakin asioita ehkä löysin, mutta selvästikin se tarvii niin kuin tietoa, millä se fokusoidummin voi hakea tietoa nimenomaan PT-malliin liittyen. Ja sitten ymmärrettiin se, että kun se, miten se tekoäly tai generatiivinen tekoäly, suuret kielimallit käsittelee tietoa, niin tosiaan ne käsittelee niitä vektoritietokannoissa, ja sen takia tämmöinen hyvä jäsentely auttaa sitten saamaan parempia tuloksia. Ja nythän viime aikoina on ollut selvää se, että yhä enemmän niin mennään siihen suuntaan, että tosiaan tehdään tämmöisiä kontekstisidonnaisia chattibotteja, jotka pystyy tosiaan sit hakemaan nimenomaan sieltä tietoa, mistä me määritellään. Ja sitä kautta me sitten muunnettiin se koko tietohallintomalli tai BT-malli, business-teknologiamalli, niin tämmöiseksi aika tiiviiksi dokumentiksi, jota me nimettiin PT-kerneliksi. Ja se koko toimintamallin niin kuin, logiikka kuvattiin sitten sille tämmöiselle vähän omanlaisella kielellä, että se oli tämmöistä puoliksi puoliksi liiketoimintalogiikka-tyyliä jäljittelevää, vähän jo koodaukseen viittaavaa kielellistä ilmaisua, joka sitten huomattiin, että tuo tekoäly pystyy paremmin käsittelemään sitä. Ja jos ajattelee, että nykyinen BT-malli, mikä siellä sivustolla on, niin se on noin 150 sivukuvineen, niin sitten tästä tämmöisestä Word-dokumentista tuli noin 50-sivuinen materiaali, mikä tosiaan oli kirjoitettu silleen
ei ehkä ihan ihmisluettavalla kielellä, kuitenkin ihminen pystyy lukemaan, mutta semmoinen, joka ei ole välttämättä mukavaa luettavaa ihmiselle, mutta tekoälylle sitten se tuntui soveltavan niin, että se nopeasti siitä pystyy tekemään päätelmiä ja oikeanlaisia päätelmiä. Ja se sitten niin tosiaan ensimmäiseksi tehtiin englanniksi, mutta sitten se sama asia tehtiin sitten suomeksi ja kirjoitettiin tosiaan suomenkielinen BT-kerneli sitten tälle. Ja sitten sen jälkeen, kun oli se PT-perusmalli sinne syötetty ja tuo kerneli laitettu, niin sitten ruvettiin miettimään, että meillä on aikaisemmissa business-teknologiamallin versioissa ollut näitä julkishallinnon soveltamisoppaita tai julkishallinnon erityispiirteet kuvattuna omissa kappaleissaan, niin me päivitettiin sitten ne edellisten versioiden niin kuin julkishallinnon erityispiirteet sitten omaan dokumenttiinsa, ja sitten syötettiin se sama sitten tekoälylle tai laitettiin sinne tekoälylle se. Ja sitten kun ylipäätänsä tämmöiselle chatbotille sitten voidaan laittaa erilaisia sivukarttoja, niin sitten poimittiin valtiovarainministeriön sivustolta, Finlexistä ja Eurlexistä sitten sellaisia sivustoja, jotka nimenomaan liittyy tähän digi- ja IT-kehittämiseen. Ja tuotiin ne sitten sinne chatbottiin. Ja sen verran tästä, kun teillä oli kysymyksiä, että miten tämmöinen chatbotti rakennetaan, niin me tosiaan käytettiin tämmöistä omaa, ei käytetty sitä avointa, vaan otettiin tämmöinen custom GPT, joka on oma maksullinen tämmöinen sovellus siitä, joka siis käyttää haluttaessa OpenAI:n ChatGPT:tä kyselyihin, mutta se tosiaan mahdollistaa, että sinne voidaan sitten syöttää tämmöisiä erilaisia tietoja joko tiedostoina, dokumentteina tai sivukarttoina. Ja siinä vaiheessa, kun me tätä tehtiin, tätä PT-bottia ja englanninkielistä ChatGPT:stä, niin tosiaan silloin ei Open-versiossa ollut tätä mahdollisuutta. Nythän ChatGPT:hen on tuotu tämmöinen samanlainen mahdollisuus, eli pystyisi tekemään tämmöisiä omia botteja. Ja kokeiltiinkin sitä itse asiassa nyt ihan pari viikkoa sitten, mutta siellä on nyt pieniä ongelmia sen tilan kanssa, ja se palvelu on aika paljon pois käytössä, ja esimerkiksi lisenssimyynti sen osalta on nyt laitettu vähän jäihin. Eli varmaan se, että tarvitaanko tällaista erillistä omaa applikaatiota sille, niin jää nähtäväksi, mutta toisaalta sitten se, että me valittiin tämmöinen oma sovellus siihen, niin on mahdollistanut sen, että me pystytään näitä chatbotteja siellä ylläpitämään, ja se hyvin sitten käyttää näitä meidän tuomia aineistoja, kun se pyörii omilla palvelimella. Ja tällä hetkellä sitten ollaan siinä tilanteessa, missä testaillaan sitten molempia tätä suomenkielistä että englanninkielistä, ja vertaillaan sitten tuloksia, mitä siihen tulee. Joku siellä kyselikin sitä, että miten sitten tämä koulutusdatan päivittämiset ja muut menee, niin se on se tällä hetkellä, mitä me tutkitaan, että miten me sitten voidaan varmistaa, että jos me laitetaan tämmöisiä staattisia dokumentteja, niin sitten kun asiat muuttuu, niin miten ne tiedot saadaan muutettua sinne ja näin, että meillä olisi sitten aina ajantasainen tieto. Yleisenä kokemuksena itsellä nyt kun on käyttänyt aika paljonkin sitten näitä tekoälyavustajia, eli ensimmäinen kokemus on se, että todella hyvin sieltä asioita löytyy välillä sitten, koska meillä myöskin sitten tähän palveluun on mahdollistettu se, että se myös käyttää sitä yleistä ChatGPT:tä, niin huomaa, että sitten joskus se ei ehkä haekaan sitten sieltä dokumenteista niistä, mitä me ollaan sille syötetty, ja sitten joutuu ikään kuin käskemään, että äläpäs katso sieltä yleisestä, vaan katso tästä ja tästä dokumentista, ja sitä kautta niin saadaan parempaa vastausta. Eli ihan samalla lailla kuin kaikki nyt näihin generatiivisiin tekoälymalleihin liittyvät asiat, niin pitää kyllä sitä omaa ajattelua siinä myöskin käyttää ja kyseenalaistaakin sitten välillä mitä sieltä tulee. Mutta pääosin niin kuin hyvin tyytyväisiä ollaan oltu siihen, että miten hyvin ne tiedot löytyy ja nimenomaan oikeasta paikasta.
lähinnä meille tämä on ollut tämmöinen oppimismatka, eli siinä mielessä niin kun lähdettiin tilanteesta, jossa ei niin kuin meidän tiimillä, joka nimenomaan kehittää tätä PT-mallia, niin ollut minkäänlaista kokemusta tekoälystä tai generatiivista tekoälystä, niin täytyy sanoa, että se päätös, että lähdetään vaan tutkimaan ja tekemään niitä asioita, oli oikein hyvä, että tässä ollaan matkan varrella opittu tosi paljon. Mutta toki että täytyy koko ajan olla kriittinen ja sitten se vauhti, millä vauhdilla nämä asiat kehittyy, niin se on kyllä päätä huimaavaa, eli joka viikko suurin piirtein tulee jotain uutta. Ja niin kuin tämä viimeinen oli, että nyt jopa siellä sitten Open ChatGPT:n puolella pystyy tällaisia omia chatbotteja omilla tiedoilla rakentamaan, niin sekin on tullut juuri tähän ja katsotaan sitten, mitä se tarkoittaa meidän tapauksessa tulevaisuudessa. Ja meillähän siinä mielessä on PT-mallin osalta ollut helppoa sitten nämä tietojen luovuttaminen tälle Custom GPT:lle, koska tämä on täysin avoin malli, eli siellä ei ole sitten mitään luottamuksellista, koska joka tapauksessa kaikki materiaali on saatavissa webin kautta, mutta nimenomaan sitten tietenkin oman organisaation ja omien bottien kohdalta täytyy sitten miettiä sitä, että mitä tietoa sinne voi laittaa. Tämä Custom GPT on USAssa toimiva yritys, joka on kyllä hyvin niin kuin tietosuojan mielessä, niin heiltä löytyy kaikki kuvaukset ja ovat hyvin EU-tietosuojalakeja ja muita kyllä opiskelleet ja siinä mielessä meidän osalta niin kuin turvallinen vaihtoehto, mutta tietenkin sitten jokaisella organisaatiolla on omat säädökset, että missä esimerkiksi palveluimet saa sijaita ja niin poispäin. Ja Eli ennen kaikkea se kokemus on ollut se, että nyt päästään tosiaan paljon nopeammin siihen, että päästään jopa niin kuin, teknisestä mielestä nopeammin. Kuka tahansa pystyy luomaan asioita, tekemään asioita, jopa koodaamaan asioita. Ja se ajatus, mikä tällä hetkellä meille on kypsynyt tästä, on se, että kun periaatteessa melkein jokainen yrityksessä ja organisaatiossa voi lähteä suunnittelemaan uusia palveluja ja jopa viemään toteutukseen asti tekoälyn avulla, niin sitten entistä enemmän koetaan, että on tosi tärkeää, että liiketoiminta- ja teknologiaorganisaatiot, tietohallinto mukaan lukien, niin tekee näitä asioita yhdessä, että voi vaan kuvitella, että mikä kaos siitä syntyy, jos jokainen lähtee itsekseen niitä asioita tekemään, eli se vuoropuhelu ja yhdessä tekeminen tässä varmaan on hyvä alusta asti. Mutta tästä meidän PT-pottin matkasta, tekoälyn matkasta, ja nyt mä antaisin sitten puheenvuoron eteenpäin Markku Hugille, ja sä pääsisit, Markku, nyt kertomaan sitten siitä, että miten me käytetään sitä, miten me voidaan hyödyntää PT-pottia. No niin, kiitos Katri ja tervehdys kaikille. Tosiaan mun nimi on Markku Hug ja toimin suomennettuna tittelillä tuossa niin kuin liiketoimintajohtajana kunnat, kaupungit ja sote-sektorin liiketoiminnassa. Ja onhan tämä tekoäly ollut kyllä, nyt täytyy sanoa, että itsellekin semmoinen työelämässä, niin aina välillä tulee tämmöisiä todella innostavia asioita, ja tämä on kyllä todella niin kuin innostanut itseä, että tämä on todellakin tämmöinen niin kuin mahtava mahdollisuus tehdä erilaisia asioita ja keskittyä sitten varsinkin niihin asioihin, mitkä kiinnostaa, ja ehkä tämmöisiä rutiineja ja tämmöisiä vähän tylsempiä asioita sitten siirtää niin kuin tekoälylle tekemiseen. Mutta tämä PT-botti on meille ollut semmoinen mielenkiintoinen hanke, mitä on tässä niin kuin mekin nimenomaan sen käyttämistä mietitty, ja sitten kun kuultiin tätä, että PT-foorumi tätä kehittää, niin tietenkin ollaan mietitty, että miten tätä aidosti voidaan sitten tuolla asiakkaalla käyttää ja mitä hyötyä sieltä sitten saadaan. Ajattelin, että minulla on 3 tärkeintä asiaa, mitä tänään teille kerron. Kerron ihan käytännön esimerkkejä siitä PT-botin käytöstä. Mä uskon, että tämä kiinnostaa vähän niin kuin, että minkälaisia prompteja eli käskyjä sinne kannattaisi antaa ja mitä sieltä sitten saa ulos. Toisena sitten tämmöisen toiminnan kehittämisestä tekoälyn avulla, niin on tehnyt tämmöisen vähän niin kuin tiekartan tai roadmapin oikeastaan tietyillä askelilla, että mitä asioita kannattaa ottaa niin kuin huomioon, kun sitä käyttää. Ja sitten kolmantena on vähän sitä visiota, että mitä tekoälyn mahdollisuudet tulevaisuudessa on ja miten me niin kuin Sofigatelilla nähdään, että mitä me aidosti voidaan tehdä tekoälyn avulla enemmän sitten vielä nopeammin ja tehokkaammin ja niin kuin enemmänkin, mitä tähän asti on tehty. No, hyvä.
Meillä on täällä nyt itse asiassa tässä semmoinen taustaa vähän, että nyt kun tässä Katri mainitsikin, että siellä on tapahtunut muutoksia nyt sitten täällä OpenAIlla ja muuta. Me valmistauduimme tähän tilaisuuteen myös nyt sitten sillä lailla, että tein nämä promptit tänne valmiiksi ja otin sitten nämä vastaukset täältä ihan sen takia, että meidän ei tarvitse odottaa näitä. Mutta ihan voin niin kuin sanoa, että tämä on todellakin screenshotti, mikä on otettu sieltä vastauksesta ja ei tätä ole mitenkään käsitelty sitten muuten, että siitä voidaan niin kuin olla varmoja, että tämmöistä vastausta sieltä BT-potista sitten saa ulos. Mutta jos ajattelee niin sen käyttöönottoa ja ylipäätään tietenkin tulee kaikkea uutta ja yksi on semmoinen vahva asia, tai sanotaan vahva osaaminen, missä meillä on paljon osaamista tällä Sofigatiessa on muutosjohtaminen ja kaikkia uusia asioita, niin kuin tiedätte, niin pitää tietyllä tavalla pystyä ihmisille sitten perustelemaan, että hyvinkin paljon niitä hyötyjen kautta, että minkä takia semmoinen kannattaisi ottaa käyttöön. Ja jos nyt ajattelee sitä BT-pottia, niin se helpottaa kyllä ylipäätään, jos me puhutaan tämmöisestä toimintamallista, niin sen käyttöönottoa tämä BT-potti erityisesti helpottaa. Ja itse ollaan niin kuin käytetty niin kuin monissa asioissa tätä niin kuin nimenomaan tämmöisenä, että haetaan ihan niitä kysymyksiä sieltä, että mitä organisaatio hyötyy, mitä hyötyy esimerkiksi henkilöstö ja mitä sitten yksittäiset ihmiset hyötyy, että mitä hyötyä mun on ruveta ottaa käyttää jotain BT-mallia. Tai ylipäätään sitten tietysti, että miksi mä myös käyttäisin tämmöistä BT-pottia, että mitä se mulle sitten niin kuin ylipäätään antaa. Mutta ensimmäisenä tietysti lähdetään siitä, että mitä se organisaatio siitä saa. Ja tässä näette nyt sitten tämmöisen promptin, mikä on annettu nyt tälle sitten meidän BT-potille, että mitä hyötyjä julkisen sektorin organisaatiot saa tästä BT-mallin käyttöönotosta. Tässä on tietysti kuvattu monenlaisia asioita. Se, mitä kuuntelen tässä, katson tätä, mitä tämä vastaa, ja kun keskustelun noiden meidän asiakkaiden kanssa, niin kyllä sieltä niin kuin näkyy hyvin vahvasti se yhteinen kieli ja yhteiset termit, ja tietyllä tavalla sellainen läpinäkyvyys sitten siitä, mitä tehdään siellä tietohallinnossa, erityisesti kehityksessä, että se niin kuin luo semmoisen hyvän pohjan. Tietenkin siellä on niitä työkaluja ja malleja, kun nyt puhutaan bisnesteknologiasta, mikä niin pitää sisällään tämmöisiä toimintamalleja, johtamista ja erilaisia teknologioita. Tämä PT-mallihan on tietysti semmoinen, joka korostaa jatkuvaa oppimista ja kehittymistä, ja se on tärkeä asia niin kuin tänä päivänä kaikille organisaatioille. Kaikki mennään tässä kovasti eteenpäin ja halutaan kehittää erilaisia asioita. Ja sitten täällä on kuvattu hyvin, että jos ajatellaan tämmöistä niin kuin strategiaa, millä tavalla pystytään niin kuin ymmärtämään paremmin sitä strategiaa, mitä organisaatiolla on, niitä tavoitteita, ja myös niin kuin muokkaamaan sitä kautta sitten sitä omaa tekemistä, että se tukee sitä. Ja sitten puhutaan tietysti muutosjohtamisesta. Ja tietysti tärkeimpänä tässä on monia asioita, mitä tulee myös tuolla kohta ehkä seuraavassa vastauksessa, sitten kun käännytään niin henkilöstölle, mutta otan jo tässä esille sen, että BT-mallihan on hyvin tämmöinen niin kuin ihmiskeskeinen, ja kun aikoinaan mä oon tullut 2,5 vuotta sitten tänne Sofigatelle, ja sinne rekrytointiprosessin matkalla pääsin sitten tutustumaan tähän BT-malliin, ja kun on paljon ollut tekemisissä niin kuin henkilöstön kehittämisen kanssa urani aikana, niin mua puhutteli hyvin paljon nämä roolit ja vastuumallit, että aidosti on joku miettinyt sitä, että mitä kunkin ihmisen rooli ja tehtävä on sitten siinä, kun otetaan teknologiaa käyttöön. Kun on törmännyt niin monessa paikassa aikaisemmissa organisaatioissa siihen, että kun teknologia otetaan käyttöön ja muuta, niin sitten siitä tulee vähän semmoinen, no välillä vähän enemmän tai vähemmän semmoinen niin kuin sekava tilanne, ja ihmiset ei aina sitten tiedä, että mitä heiltä niin kuin odotetaan. Tässä on sitten toisena, niin kuin, että mitä hyötyjä se henkilöstö saa, ja mä tästä näitä asioita nostinkin. Ja ehkä niin kuin tärkeänä semmoisen, kun katsoo nyt noita keskusteluja, mä ihan tällainen niin kuin itse, kun peilaan taas tähän omaan historiaan niin kuin työelämässä ollut, ja olenkin sanonut, että mulla on 2 semmoista tukijalkaa ollut, niin kuin HR ja IT. Ja itse aina katson näitä järjestelmiä niiden ihmisten kautta. Ja mun mielestä niin tämmöistä PT, tätä bottia voi erittäin hyvin ja pitääkin käyttää näiden keskusteluiden pohjaksi. Kun katsotaan tuolla sitten niitä, että mitä kannattaa steppejä tehdä, kun tekee tätä muutosmatkaa, niin aidosti tälle kysyä, että mitä sieltä se henkilöstö niin aidosti saa. Ja nyt kun katsoo tuossa, kun on tehty, tiedän, että Suomessa, niin kuin tiedätte, niin on tehty tätä sote-uudistusta ja on otettu sitten nämä 21+1 uutta hyvinvointialuetta on aloittanut tuossa vuoden alusta ja on jo 11 kuukautta vanhoja tämmöisiä pieniä lapsia, mutta hyvin monessa paikassa, kun ollaan keskusteltu siitä, niin missä on ollut haasteita, niin on tietyllä tavalla se johtaminen ja ehkä ne prosessit ja sitten ne roolit ja vastuut. Tämä on semmoinen, mihin me näemme, että BT-mallilla on kyllä paljon annettavaa. Ja sen takia niin kun korostan tai itse korostasin tätä BT-botin käyttöä nimenomaan perusteluna näille ihmisille. Että nämä on semmoisia, mitä kun te rupeatte katsomaan tätä BT-mallia, niin
ei kannata niin kuin itse ruveta keksimään. Tätä voi käyttää niin kuin hyvänä apuna. Antaa sille käskyjä ja komentoja, ja se kyllä niin kuin listaa teille niitä asioista, mistä varmasti saatte niin kuin hyvää keskustelua. Eli tämä jotenkin niin kuin syväsukeltaa sinne asiaan. Mä otan nyt yhden yrityksen, se oli tämmöinen terveydenhuoltoalan yritys yksityisellä puolella, ja siellä tietohallintojohtaja sitten sanoi, kovassa kasvussa ollut yritys, että heillä oli IT:ssä niin kuin viimeisen 6 vuoden aikana henkilöstö 3-kertaistunut. Ja hän nimenomaan otti esille tässä sen, että vuosien negatiivisen kehityksen jälkeen, kun he otti käyttöön PT-mallin, niin jaksaminen ja viihtyvyys lähti niin kuin mittausten mukaan nousuun. Ja se oli mun mielestä niin kuin huikea saavutus sitten sille henkilöstölle, että mä aina haluan tämän kertoa tietysti sitten eri organisaatioiden päättäjille, että mitä hyötyä siitä PT-mallista on. Vielä sen verran, jos palaan tuohon että mitä se henkilöstö saa, niin yksi sellainen asia, mitä haluaisin kanssa tässä käsitellä, on se, että PT-malli on hyvin tunnettu, erityisesti täällä Suomessa, myös kyllä koko Pohjois-Euroopassa, mutta se, että ollaan nähty se, että tavallaan kun ihmiset hakee työpaikkoja, niin hyvin monet haluaa tietää, että mitä tämmöisiä niin kuin, toimintamalleja sitten, tietysti kun IT:stä puhutaan, niin organisaatiossa käytetään. Ja kyllä PT-malli on ihan se, kun se on tunnettu, niin ollaan nähty, että se on myös vetävä tekijä. Ihmiset haluaa sinne tulla, jotka tuntee sen, että hei, tuo on edistyksellistä, he on miettinyt tätä, aidosti johtamista on kehitetty. Ja sitten myös se, että kun PT-mallia otetaan käyttöön, niin yksi merkittävä asia, mitä ollaan niin kuin kuultu tuolla ja näkyy ihan tässäkin, on se, että kyllä se käyttöönotto ihan varmasti tukee sen henkilöstön urakehitystä. Eli tarkoittaa sitä, että kompetensseja, tietyllä tavalla osaamista tulee lisää, mutta myös niin kuin henkilöstölle voi puhua aidosti siitä, että niin sanotusti markkina-arvo kasvaa, eli osaaminen. Sitä kannattaa kehittää, niin kuin yleisesti kaikkia osaamista kannattaa kehittää, mutta tämmöinen tunnettu toimintamalli ja PT-malli kun on, niin se vaikuttaa myös sitten tämmöiseen henkilön omaan markkina-arvoon sen osaamisen kautta. No sitten ihan tämmöisiä niin konkreettisia esimerkkejä. Nyt tietenkin tuosta niin motivoinnista ja muusta, mikä on tärkeää, niin mennään kohta vähän vielä syvemmälle, mutta mietittiin sitten tässä tämmöistä, että kun me ollaan tehty näitä erilaisia projekteja, niin mehän voidaan, ja meidän pitääkin käyttää tätä BT-mallia hyvin niin kuin selkeästi tämmöisessä tilanteissa, jossa tehdään tätä kehittämistä. Ja tässä on kuvattu nyt yksi tämmöinen prompti, että mitä rooleja tarvitaan kaupunkiorganisaatiossa, kun kehitetään uusia palveluja nuorille. Tämä on niin kuin hyvä kysymys. Periaatteessahan nyt kun katsotaan tämän uudistuksen jälkeen, niin kun kunnille ja kaupungille on tärkeimpänä jäänyt se varhaiskasvatus ja sitten opetus. Mutta on olennaista, että kun siellä on näitä nuoria, niin miten sinne voitaisiin kehittää uudenlaisia palveluita ja mitä rooleja siellä pitäisi sitten siinä kaupunkiorganisaatiossa olla. Ja kun katsotte tätä kysymystä, ja täältä tulee aika hyviä mun mielestä vastauksia. Tietysti niin kuin tärkeimpänä puhutaan myös niin kuin bisneskehittäjästä, mutta sitten tullaan juurikin tähän innovaatiopäällikköön, ratkaisupäällikköön, palvelupäällikköön, tukihenkilöstöön ja jatkuvan kehittämisen asiantuntija. Ja tämä on mun mielestä semmoinen kanssa vahvuus, kun lähdetään miettimään tämmöistä kehitystyötä, että aidosti voidaan jo niin kuin nähdä, että otetaan tämmöinen niin kuin tietynlainen organisaatio itse sitten tähän kehitystyöhön, ja tämä niin kuin auttaa sen tekemisessä. Kuitenkin haluan tietysti myös sen sanoa, että mitä ollaan BT-mallia niin kuin kehitetty ja tehty sovitusta asiakasorganisaatioille, niin BT-malli on siitä mukava, että se ei vaadi niin kuin tavallaan sen oman organisaation muuttamista, eli kun on nämä virkajärjestelmät ja muut, niin niitä ei tarvitse muuttaa, vaan BT-malli voidaan ottaa käyttöön siihen, ja sitä ei tarvitse tehdä, koska tiedetään, että se on niin kuin pitkä polku. No sitten, kun tehdään näitä uusia palveluita, niin on tietysti yhä enemmän meillä tulee niin kuin hyvää lainsäädäntöä. Tietysti välillä tuntuu näin eurooppalaisena, että kyllä se EU pukkaa sieltä Brysselistä kaiken maailman juttuja, mutta sitten kun katsoo tätä koko maailman kehitystä tässä, niin voi olla ihan tyytyväinen, että on ainakin yksi maanosa maailmassa, joka aidosti niin kuin miettii yhä pidemmälle näitä niin kuin yksilön etuja ja suojaa. Ja kyllähän näillä niin kuin kuitenkin näillä lainsäädännöillä ja näillä asioilla on niin kuin hyvä tarkoitus. Eli suojella sitten kansalaisia ja heidän yksityisyyttä. Ja kysymällä PT-potilta niin saadaan mun mielestä hyviä vastauksia. Et jos me tehdään näitä uusia palveluita, niin mitä meidän pitäisi ottaa huomioon sitten lainsäädännön puolesta? Ja tässä on hyvin mun mielestä niin kuin kerrottu sitten niitä asioita. Ne liittyy tietosuojaan, tietoturvaan, tekijänoikeuksiin, kilpailulainsäädäntöön, alakohtaiseen lainsäädäntöön, niin sekin on vielä niin kuin hyvä tarkistaa, ja sitten kansainväliseen lainsäädäntöön, jos mennään kansainvälisille markkinoille. Toki voihan se olla, että kun kehitettäisiin niitä hyviä palveluita nuorille, niin mikä ettei.
hyvinä niitä voitaisiin sitten markkinoida vaikka Pohjois-Euroopassa tähän lähelle. Mutta sitten toiminnan kehittämisestä yleisesti tekoälyn avulla, ja tästä ehkä haluaisin sanoa semmoisen, että ottakaa se toiminnan kehittämisessä se tekoäly, ei ainoastaan PT-potti, mutta heitä myös tässä sen ChatGPT:n, että sitä voi niin kuin hyvin käyttää tekemään niitä suunnitelmia ja pohjia ja perusteluja. Ja tässä voi sanoa, että olen syönyt omia lääkkeitäni, eli kun katsotaan näitä kahta kalvoa, niin näiden pohjana on tekoälyn ajatus siitä, että millä tavalla kannattaa toimia silloin, kun ottaa PT-mallin käyttöön. Ja tässä on näitä eri kohtia. Mun mielestä on hyvin niin kuin kuvattu. Kyllä tämä niin kuin ymmärtää monenlaisia asioita. Niin olennaista on tavallaan semmoinen niin kuin mallin ymmärtäminen ja sitten tietysti sanon tuommoista sitoutumisesta ja viestinnästä. Totta kai kun itse lähtee näitä aina miettimään, niin se ymmärtäminen ylipäätään niin on se tärkein asia. Ja tuossahan niin kuin materiaalithan löytyy kaikki netistä, mutta kun katsoo sitä BT-pottia, niin mun mielestä sitä voi niin kuin positiivisesti kiusata kaikilla mahdollisilla kysymyksillä itselle, koska ensimmäisenähän se pitää se ajatus vähän niin kuin myydä itselle, ne ketkä haluaa tätä asiaa viedä eteenpäin. Ja olen kokenut, että BT-pottia on mahtava paikka heittää mitä kimurantimpia kysymyksiä sinne, ja se kyllä vastailee niin kuin hyvin. Sitten toinen asia on tietysti, kun te heitätte tämmöisiä kysymyksiä ja käy sitä keskustelua sinne, niin on tavallaan niin kuin hienoa se, että sehän lyö myös mahdollisuuksia käydä niin kuin syvällisempää keskustelua tästä asiasta. Ja myös sitten näille, jotka tekee päätöksiä, niin on mahtavaa tavallaan se vaikuttaminen sillä, että no käy itse katsomaan, käy kokeilemaan tuota PT-pottia. Ai se et tiedä, mikä PT-malli on. No mene sinne PT-pottia ja kysy siltä. Se sulle vastailee sieltä. Eli käyttää siihen sitoutumiseen sitten tätä ja sitouttamiseen. Ja olen huomannut, että sillä on niin kuin monet ihmiset, hyvin suuri osa meistä on tavallaan niin kuin uteliaita ja ne haluaa kokeilla näitä asioita. Ja se luo niin kuin erittäin positiivisen tilanteen siihen, että se ei ole pelkästään, että olisitte tai joku olisi työntämässä, että nyt otetaan käyttöön, vaan aidosti niin kuin, että voi kysyä. Ja sitten haluaisin semmoisen sanoa, että viestimistä nimenomaan näiden hyötyjen kautta, ja kun katson näitä niin kuin julkisorganisaatioita, niin erityisesti kannattaa ottaa minun mielestä semmoinen pehmeä ihmiskeskeinen kulma, että mitä hyötyä sulle on yksilönä tästä. Et tietenkin niin kuin joku ajattelee, että no vitsi, taas tuli tämmöinen toimintamalli ja lisää töitä ja mitä järkeä tässä on. Mutta sitten aidosti se, että mitä siinä on niin kuin minulle, what's in it for me, niin se on niin kuin se juttu. No sitten tässä on näistä suunnittelusta ja resursseista. On totta kai se, että tehdään suunnitelma ja siellä on niin kuin riittävästi resursseja. Tässä on kaksi sellaista asiaa, mitä haluaisin niin kuin nostaa esille. Ehkä tietenkin me ollaan niin kuin yksi tuommoinen mahdollisuus ulkoisesta kumppanista, mutta niin kuin tiedätte, niin organisaatioilla kaikilla tänä päivänä on hyvin paljon tehtäviä ja heillä on omat tehtävisensä ja välillä tuntuu, että se kehittäminen tulee kaiken sen päälle. Ja tuossa kun on katsottu, mitä asiakkaat on tehnyt, esimerkiksi meidän asiakkaat, niin kyllä semmoinen malli, jossa ulkoinen kumppani on esimerkiksi tekemässä sitä sovittamista. Toki siinä voidaan ja tullaankin käyttämään paljon tietysti tätä tekoälyä, mutta ulkoinen kumppani näen sen hyvin tehokkaana, koska silloin saadaan niin kuin nopeasti päästään sitten siihen muutosjohtamisen vaiheeseen. Ja sitten se, että ei kannata aliarvioida nimenomaan sitä omaa organisaatiota. Siellä on tämmöisiä sisäisiä coacheja, jotka lähtee ensimmäisenä liikkeelle ja innostuu. Ja kun heille vähän tätä tämmöistä liekkiä vähän niin kuin, miten se nyt sanoisi, ehkä nyt ei voiko sanoa, että bensaa kaataa liekkeihin, mutta soihdunkantajia löytyy, kun heitä vähän innostaa ja antaa heille tähän mahdollisuutta, niin kaikista organisaatiosta löytyy tämmöisiä ja heidän niin kuin nostamisensa ja mahdollisuuksien luominen, niin nähdään, että se on niin kuin todella tämmöinen toimiva malli. No sitten tietysti on ihan selkeä, että kannattaa kokeilla pienimuotoisella pilottiprojektilla ja tavallaan sitten se, että mitä sieltä opitaan, niin laajennetaan sitten näiden hyötyjen kautta, että nähdään, että tuommoista on saatu, niin sitä on hyvä viedä eteenpäin. Parhaita sitten vinkkejä ehkä ottaisin tästä niin kuin 3 asiaa, mitä oikeastaan jo sanoinkin, niin todellakin se, että kaikki kannattaisi niin kuin toteuttaa ja tehdä henkilökohtaisten hyötyjen kautta. Tämä on niin kuin mun mielestä sellainen avain kaikkeen, että ja tietysti tämmöinen PT-botti ja yleensä ChatGPT ja nämä tekoälyt ja muuta, niin ne antaa sille ihmiselle niin kuin mahdollisuuden niin kuin aidommin tehdä hullujakin kysymyksiä, mitä välillä niin kuin tiedätte, että tuolla kun joku valmentaa, niin ei viiti kysyä, mutta nuo mahdollistaa semmoisen. Ja se on niin kuin mielestäni tosi niin kuin sen oppimisen kannalta hyvä. Sitten semmoisen ehkä niin kuin tämmöisessä yleensä tämmöisen PT-mallinkin käytössä ja kehittämisessä, niin muistaa se, että maraton versus sprintti, että jos me puhutaan niin kuin PT-mallin käyttöönotosta, niin
Että voidaan tehdä tämmöinen sovitus tänä päivänä, on 3 kuukaudessa tehdään nopeasti niin isollekin organisaatiolle. Sanotaan, että siellä on vaikka niin kuin 30-80 tai 100 ihmistä siinä tietohallinnossa, niin se saadaan toteutettua tämmöinen meidän sovitus. Ja se on niin kuin hyvä pohja, ja siitä lähdetään liikkeelle, mutta sitten näille ihmisille pitää niin kuin varata sen, voisi sanoa, että tämän ensimmäisen kalenterivuoden lopuksi sitten opettamaan sitä, että sisäisiä opettajia, mutta myös näitä ulkoisia opettajia tavallaan, koska nyt puhua vähän näytelmän kuiskaajista siitä, että saadaan niin kuin opeteltua sitä toimintamallia. Ja sitten toinen vuosi menee siihen, että se liimautuu niin kuin käytäntöön siellä organisaatiossa. Tässä niin kuin tietysti sanon BT-mallin, että ehkä niin kuin tietyllä tavalla julkisella sektorilla näen sen niin kuin vahvempana, kun tietyt asiat on pitkäjänteisempiä, kun välillä on tietysti yksityisellä puolella törmätään tähän kvartaalitalouteen ja muuta, ei malteta tehdä sitä, mutta että taas sitten julkisella sektorilla näen sen mahdollisuuden siihen, mutta silloinkin pitää tiedostaa, että tämä ei ole mikään niin kuin tämmöinen taikatemppu. Ja sitten aidosti panin niin nimenomaan näiden erilaisista kulmista tekoälyn käyttö. Ja nyt vaikka jos heitän chatbotti vastailee hyvin niin kuin kysymyksiä, jos te haluatte, että haluan esitellä omalle johtoryhmälle, eli tai haluan niin tiimiläisille esitellä tätä asiaa, tee 5 kalvoa, miksi meidän kannattaisi ottaa BT-malli käyttöön tai mitä siinä on hyötyjä. Se tekee ne tekstit. Sitten jos haluaa mennä eteenpäin, niin ChatGPT käyttäisin näin, että voidaan käyttää sinne tietyt termit ja ottaa se tietty teksti mukaan, teet tästä vaikka lyhennelmää, teet tästä kalvot, ja ChatGPT hän kirjoittaa tänä päivänä hyvää koodia. Teet tästä tämmöinen Visual Basic niin kuin koodi teksteistä ja kalvoista, jota on 5 kappaletta, ja ne antaa ohjeet, ja sen jälkeen sen koodin voi pudottaa sinne PowerPointiin, jolloin ne kalvot on sitten jo valmiina. Tämmöisiä asioita niin käyttäisin sitten niin kuin hyväksi tässä oppimismatkalla. Tulevaisuudesta, mitä meillä on niin kuin Sofigateissa, miten me nähdään ja miten me tullaan tätä asiaa tekemään, niin aikaisemmin, jos ajatellaan tämmöistä niin kuin että tehdään kehitystä erityisesti IT:ssä, perinteinen tapahan se on se, että ne tehdään niin kuin järjestyksessä, ensin suunnittelu, sitten kehitys ja sitten toteutus. Nyt jos moderniksi voisi sanoa, että on siirrytty tuossa 2000-luvun lopulla, eli 2008 sitten, kun tuli nämä ketterät kehitysmenetelmät ja DevOps mukaan, niin ollaan päästy ja lyhennetty tätä kehitysaikaa puolella siihen, että kehitystä ja toteutusta voidaan tehdä samaan aikaan. Mutta nyt jos ajattelee, mikä visio meillä on tästä asiasta täällä Sofigateista, niin on se, että me otamme mukaan tähän tämän generatiivisen tekoälyn. Ja se tarkoittaa sitä, että me pystytään tekemään näitä 3 asiaa yhtä aikaa. Ja mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa, niin jos ajatellaan vaikka tämmöistä BT-mallin tai jonkun toimintamallin käyttöönottoa organisaatiossa, niin tulevaisuus on sitä, että se tavallaan on siellä tekoäly. Tuossa niin kuin Katri kuvasi, nyt tuon kernel on sisällä tuolla Custom GPT:ssä, niin tämmöinen niin kuin perusmallin BT-malli esimerkiksi, joka on tuommoisena niin kuin dokumentteina A4 tai tällaista 44-sivuinen, niin on siellä tekoälyssä. Ja me pystytään tiettyjen niin kuin promptien kautta sitten tulevaisuudessa ohjaamaan, että me haluamme tämmöisen niin kuin perussovituksen julkishallinnon organisaatiolle, jossa tietohallinnossa on vaikka 38 henkilöä. Niin käytetään sitä tekoälyä tällainen niin kuin kovemmin muokkaamaan sitä. Ja niin kuin sanoin, tämä on visio, muistakaa, että tämä on visio, mutta mä näen, että tähän ei mene kauan aikaa. Se muokkaa meille se tekoäly jo ensimmäisen version hyvin lähellä. Hyvin nopeasti me päästään heti asiakkaan kanssa katsomaan, että onko tämä järkevää. Ja sitten kun me todetaan, että no vitsihän tähän näyttää hyvältä, että me voidaan viedä tätä niin kuin jo eteenpäin. Jos me puhutaan niin kuin digitaalisesta alusta, johon me halutaan tämä toimintamalli laittaa, niin me käytetään sitä tekoälyä, joka on esimerkiksi heidän vaikka niin kuin ServiceNow-alustalla, niin tämä ensimmäiset versiot, jotka on jo katsottu hyväksi, niin laitetaan sinne tähän järjestelmän ja alustan tekoälylle, joka sitten alkaa tekemään niistä jo valmiiksi tämmöisiä niin kuin työnkulkuja. Ja miten se sitten nopeutuu tämä koko prosessi, niin tärkeimmäksi meillä jää sitten johtaa näitä ihmisiä tässä muutoksessa. Ja tämä on mun mielestä niin kuin todella kiehtovaa, että me saadaan tämmöistä niin kuin, kalvojumppaa ja muuta niin kuin dokumenttijumppaa sen tekoälyn päälle. Ja me voidaan vielä enemmän keskittyä sitten siihen ihmisten niin kuin johtamiseen siinä muutoksessa. Ja se tarkoittaa sitä, että me voidaan heittää visioksi näinkin kova aika kuin 6 viikkoa sitten tässä tulevaisuudessa tuommoisten toimintamallien käyttöönotossa, mikä on Katri hymyilee tuossa, mutta tämä on tietysti kunnianhimoinen tavoite ja visio, mitä kohti mennään. Viimeisenä otan teille esille tietysti sen, mikä haluan aina sanoa tästä tekoälystä, että sehän luo paljon mahdollisuuksia, mutta haluaisin kuitenkin sanoa, että mikä virka meillä tai mitä tehtävää meillä tässä sitten on, niin mun mielestä se jokainen järjestelmä, olen kuullut niin kuin minua kokeneempien henkilöiden sanovan, että kyllä se näin on, että jokainen järjestelmä on just niin hyvä kuin niiden käyttäjä.
Annoin ChatGPT:llä on se plugini nykyään tämmöinen kuin DALL-E 3 siellä, joka tekee kuvia. Ja annoin tehtäväksi sille, että tee kuva, jossa tämmöinen tietohallinnon johtaja, tämmöisessä organisaatiossa on 40 henkilöä tietohallinnossa, niin kertoo motivoivasti, esittelee bisnesteknologian mallin käyttöönoton. Siitä tuli ensimmäinen kuva, tämä on vähän tämmöinen piirretympi. Ensimmäinen oli kuvallisesti parempi, mutta se teksteissä oli ihan mielettömän paljon virheitä. Että siellä oli vähän niin kuin puhuttiin business-teknologiasta ja muusta, ja sen jälkeen oli pakko antaa uusi komento sille, että muuten hyvä kuva, mutta noissa teksteissä on paljon virheitä, että korjaatko ne. Mutta niin kuin huomataan, niin kyllä tuossa vieläkin vähän tuo technology ja standard, niin siellä on jotain pientä, mutta kuitenkin nähdään, että perusperiaatteessa tämä kuva on hyvä. Mutta muistetaan sitten se, että me tarvitaan meitä ihmisiä, erityisesti mun mielestä niin kuin kokeneita ihmisiä sitten katsomaan, että kun me tehdään sitä työtä sillä tekoälyllä, että onko se aidosti niin kuin toteutettavassa laadukkaasti, niin kuin se kertoo. Että siinä mä sanoin, että tämmöistä niin kuin kokemusta ja intuitiota, niin sitä ei kyllä pysty tässä tekoäly sitten korvaamaan. Hyvä, kiitos Markku. Ja tuossa olikin jo yksi kysymys tuolla chatissa ja vastasin, mutta otan sen vielä tähän. Eli miten se tehtiin, kun suomen kielellä kaikki, niin tosiaankin niin se suomenkielinen puoli tehtiin täysin suomenkielisen dokumentein. Mutta tässä vielä on tutkinnossa se, että minkä takia vaikka siellä PT-potissa kysytään jotain asiaa suomeksi ja siellä se kernelikin on, niin välillä näkee, että se on hakenut sieltä englanninkielisen kernelin puolelta niitä asioita, mutta tätä tekoälyä kyllä pystyy komentamaan, eli sit jos tietää varsinkin dokumentin nimen, niin sille voi sanoa, että etsit tästä tiedostosta. Ja ehkä yksi, mikä jäi mainitsematta ja mikä vähän näkyy tuossa Markun noissa screenshoteissa, niin me ollaan nyt jätetty sitten sinne tiedoksi se, että mistä vastaus tuli. Eli tämähän on niin kuin tulevaisuudessa entistä enemmän entistä tärkeämpää se, että me katsotaan se, että mistä se tieto on peräisin ja se tiedon oikeellisuus. Ja siinä mielessä nyt sitten, kun käytätte sitä PT-pottia, niin te pystytte sitten trackkäämään ainakin osittain sen, että mistä se tieto on peräisin, ja kun ne on julkisia dokumentteja, niin sitä pystyy sieltä tarkistamaan. Mutta tätä kohti varmaan jokainen organisaatio on pikkuhiljaa menossa, ja tämä, mitä me ollaan nyt saatu aikaan, niin uskon, että alkaa olla arkipäivää ihan tuossa kuukauden parin päästä mistä tahansa organisaatiosta tai pitäisi olla. Eli pikkuhiljaa tämä tiedon hakeminen on sellaista, että oletus onkin, että meillä on joku botti, jolle on syötetty se tietty tieto sieltä organisaatiosta tai mitä me halutaankaan, ja sitten me pystytään jollakin tasolla ainakin luottamaan siihen, että miten se tieto on luotettavaa. Ja siinä mielessä rohkaisen nyt vaan kaikkia ryhtymään kokeilemaan, niin kuin Markkokin sanoi, että paitsi sieltä niin kuin ChatGPT:n kautta, niin tekemään tällaisia omia kokeiluja. Toki siinä kannattaa nyt sitten, niin kuin mainitsin, niin miettiä sitä, että jos käyttää jotain sovellusta, että se täyttää sitten ne kriteerit, mitä on, mutta jonkun pilotin ja testauksen voi vähintäänkin tehdä sitten vähän millä tahansa työkalulla, kun sinne ei viedä sitten arkaluonteisia tietoja, jolloin sitten kertyy sitä oppimista, ja mä luulen, että jokainen meistä joutuu nyt vähän tavalla tai toisella niin jatkossa ihan sama kuin PowerPointin opettelu tai Wordin opettelu, niin mä näen, että nämä asiat on sellaisia, mikä tulee olemaan vähän kaikille kohta semmoista, mitä me osataan ja opitaan. Mutta mielellään jaetaan tästä sitten lisää tietoa ja voidaan keskustella sitten enemmänkin organisaatiokohtaisestikin niin kuin näistä asioista, eli siltä osin niin olkaa yhteyksissä. Niin kuin sanoin, niin PT Forum järjestää näitä Living Labejä, ja mä tiedän, että Sofigateilla on semmoinen kuin AI Living Lab, jossa sitten näytetään työkalujen avulla esimerkiksi semmoinen kokonaisuus, miten voi hyödyntää. Joo, kiitos Katri, tuo onkin hyvä nosto tosiaan. AI Living Lab meiltä löytyy, ja mä sanoisin varmaan tuommoille 5-7 henkilölle todella osallistava 3 tunnin workshop, jossa aidosti pääsee katsomaan, että miten näitä sanotaan prosesseja voi muokata ja viedä eteenpäin sitten generatiivisella AI:lla ja sitten ihan niillä järjestelmien tai digitaalisten alustojen tekoälyllä myös. Joo, ja tähän haasteeksi laitan vielä loppuun sellaisen, eli vaikka tässä nyt sitten jonkun verran Markki viittasi tietohallinto ja IT, niin kyllä varsinkin PT-standardin puolella me ollaan nimenomaan keskitytty nyt siihen, että me saadaan niin kuin toiminnan ihmisten liiketoimintajohdolle
parempi ja nopeampi keino ymmärtää sitä teknologian kompleksisuutta ja ottaa haltuun niitä asioita. Ja tämä tekoäly tarjoaa siihen aivan mielettömät mahdollisuudet. Mutta se huomioiden, niin palaan myös siihen, mitä sanoin, että yhteistyössä kannattaa tehdä. Eli nyt yhtä lailla tietohallinnot nopeammin varmaan joutuu nyt sitten miettimään se, että mikä on semmoinen hyvä sovellus, tai missä sitten voidaan käyttää niin kuin, ja rakentaa näitä botteja, jotta ne on sitten tietoturvan ja tietosuojan mielestä valideja. Mutta nyt ei näytä enempää niin chatistäkään olevan kysymyksiä, eli kiitetään teitä, kiitos paljon tästä ja mielellään sitten kerrotaan lisää, jos olette yhteydessä. Tästä lähtee jälkimarkkinointiviesti, joka tarkoittaa sitä, että tämä tallenne tulee olemaan ptmalli.fi-sivustolla. Voitte jakaa sieltä kollegoille, jotka ei ehkä päässyt mukaan, ja toisaalta saatte sitten yhteistiedot, mihin ollaan yhteydessä, jos tulee lisää kysyttävää. Kiitos kaikille. Hei hei. Kiitos. Hei.